No niin, hyvää iltaa kaikille. Se on nyt jälleen ja jatketaan Geokesseriä. Ja tänään pelataan. Pitäisiköhän ottaa se, se drone-kartta? Se oli niinku mukava. Se oli myös kyllä tosi vaikea. Tämä on niinku Pirts, niinku linnun silmä pelattu. Tuolla onko tää pelattu? Ollaan pelattu. Yrittää paljon saada tässä paremmat pisteet. Katsotaan, jos saataisiin 20 tonnia. Me on aika vaikea, tämä on peikkiä kuvia yleensä. Tai vissi aina ollut. Täällä mä sulkeen, että kompassi on väärässä, niin ei kata kompassiin luottaa. Joo. Mennäänpä nyt kolme minuuttia per kohta. Okei. Okay. Okei, okay, okei. Okay. Tulee joku tie menne, kyllä niin korkealla mukaan? Voiko tulla tie? Kyllä se voi olla tie. Tuolla on kyllä aika korvessa, kun miettii. Se on hieno tämmönen tiluus kuitenkin. No hieno ja hieno, mutta... Kuitenkin. Tuolla on tie, sittenhän kunnon tie. Eli ei kuitenkaan olla ihan missään metässä, vaikka nyt mehtää. Täällä on kuitenkin taloja silti ja tie mennee. Mutta aika niin vaikea kyllä sanoa. Tästä yhtään mitään. Vuoria on paljon. Tasoeroja. Ja voi paljastaa, että ollaan jossain South-Amerikassa Afrikan sijasta. Viisi Afrikassa ei niin paljon, ihan niin paljon vuoria ole. Niin, niin. Tilanne on se, että aika juoksee, pitäisi veikata. Nyt näillä näppäimillä, jos pitäisi veikata, niin veikkaisin. Öö, en edes tiedä. Varmaan tänne. Tänne Chiilen niin vihreämmälle alueelle. Tuo on aika kuivaa kyllä myös. Täällä niin kuin oikeasti mitään niin kuin ei näy, kansalaisia eli ihmisiä ei näy täällä, ei ole lippuja, ei ole mitään. Tästä on vaikea, to tosi vaikea päätellä jos kompassikin näyttää väärin, sitä on turhaa edes käyttää. Niin meikkaa me on nytkin tämmöselle ihtemme. No joo, se oli Meksikossa. Meni vähän nyt niinku pieleen, 53 pistettä vaan. Vaikka nyt kuitenkin sain tuon tavalla mantere oikein, mutta ihan just päinvastainen suunta, niin ei paluu mitään jakoja. Okei. Okay. Ei. Tää lukee PT. Tuo on niinku tämä on maan, se nettihomma, se tunnus. pa kyllä outo paikka. Mutta mä en niinku tiedä mikä on PT. Minkä maan lyhenne se on. Mulla ei ole mitään käryä. Tämä on niinku tämmöistä aavikkoa tai tämmöistä kuivaa tasankoa. Ja ollaan tosi korkealla, nyt vähän häiriintyy tämä. On niin korkealla, että ei taloja kunnolla. PT, voi harmi. Mulla ei oikeasti mitään kerjua taas. Peru. PT, ei, ei mitenkään täsmää. Paraguay ei täsmää. Otakaa vaan tätä paikkoja läpi. Panama, ei täsmää. Ei välttämättä edes oo se. Mutta kerran pari on ollut aikaisemminkin tuossa näkyvissä tuo, se on ollut se oikee. Ei, papu, ei se tuollakaan kyllä voi olla. Niin kuin Filippiin, ei se sekään oo. Nyt on kyllä oikeasti tosi paha kohta. Ja kun joku kusinen tie menee tuon toiseen paikkaan. Mä oon kuitenkin tosi tämmönen köyhän, köyhän, näköinen paikka osittain. Mikä taikka tuolla on? joku futiskenttä ihan kuollut. Tulen katsomo joo. Tuo jalkapallokenttä. Mä katson uima allas. Mä on ihan jossain niinku... Varmaan täällä päin mennäkin. Pakistan. No Pakistan, sehän käy PT. Pakistan, joo se voi olla se. Se on tämä hetki sillä on tämän näköistä. Täällä on sitten molemmilla puolella niin meri, tai on no, kuin meren tämmönen ympäröimä lahti. meidän on pakko tänne veikata tämä. Mutta niinku tähän pt sen muuta kyllä keksi kuin Pakistan ja tämän, tällä tämä täsmästä luontokki täällä. Ja sitten kun ollaan merellä, tämä näyttää pohjoiseen, tai niin kompassi nyt näyttää tavallaan, että meri on south East. Niin joo, Sata tuot ei toimi, mutta nyt tänne. Voisi se ollakin tuolla, lähes sitä tii. Tai se nyt ihan tuossa voi olla, koska laitetaan tuohon. Johonkin tänne se voi olla. No ei, mitään ei. Mitä? Santa Maria, okei. Okay. <laughs> Joo. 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 on kyllä tosi vaikea kohta tuokin, kun miettii. Mistä ihmistä mä voin tietää, että se on tuolla? Kun ei ollut mitään vihjettä. Ja Pakistan, no, se oli niin kuin minun veikka tuo kolme minuuttia. Ei voi mitään. Nyt sitten on hieno, tosi nätti kohta. Ja tosi niin hyvänlaatuinen kuvaakin on nyt. Mutta niin. Tullaan kysymykseen, niin missä päin maailman niin ei mitään kärryä taas. Mä vähän turhan vaikeita, että mulle nämä kohdat. Mä muuten muutenkaan... Tää on aika, aika hyvää tietoa, että nämä että tämmöiset pakat tajuaa. että niin kuin näissä on niin kuin hyvällä tahilla pisteitä aina näistä kohdista. Se mulla on joko ottajaan joko yhä arvalla mennä, ei mitään niin kuin kädyä mihin voi seittää. Tälläkin taloja mitä nähdään, niin on ihan, ihan hyvässä kunnossa. tietää, että hyvässä kunnossa olevan tasoeroja löytyy paljon, peltoja löytyy, meri löytyy, vuoristo, siihen se jää. Mä laitan tuonne pe- perun tämän. Perun koko homman nyt. Noi. Jonnekin tuonne. Ei saa tuon muuta chanssia. Joo. Ja toiselle puolelle maapalloa tai taivaaniin meni tuo. Joo. No lapistetta. Se oli vaikee. Hei. Hei, mitä ihmettä. Nyt muuten ollaan Pohjoismaassa aika varmasti. No onko taloutta on kyllä? onko niinku joku tie? On tuonne tie. Toi miten niinku täällä metässä on näin paljon taloja? Ihan niinku täällä keskellä mehta, kaudenäköinen paikka. Minusta kerrostalosta peräinen niin Suomessa tämmöisiä kerrostaloja minusta on näin paljon vierekkäin, niinku tämmöisellä pellolla. Tässä niinku Suomi kyllä karisi aika nopeasti tässä pois. Täällä on niin, kuin niin paljon kerrostaloja niinku näette joka paikassa. En, en niin kuin usko, että missä pohjoismassa tämä näköistä on. Tästä niin kuin rakennuskulttuurista päätelyä on ihan oudon näköistä. Tää on paljon talvinen. Voi olla Suomi, mutta... Jos nyt on Suomi, mä kyllä sit syön omaa hattuni. Tämä on niin oto näkyy, että... Joo, ei. nyt tämä onkin korkealla, saattaa vähän hämätä. Tänähän on monen eri suunta, moni kunta täältä, mutta... Ja mä kuule, että mä laittaisin Venäjälle tämän. Sinnepä ei nyt se niinku muuta chanssia oo. Se Aika, mihinkä laittaa, mä en ylös varmaan, Joud laittamaan kyllä. Vaikka okay, nyt tuollakin on lunta ja talvea täällä päin, mutta... Joo. Otetaan Cereppo-metsiin. ei se kaukana, se Mo Moskovan vieressä. Hyvä, hyvin haisteltu. Kyllä, se oli hyvä kohta, tuohon tyytyväinen. Sitten viimeinen kohta, joo. Tämä ei kyllä päätä nopeasti yksitte, yksi silleen pikaan. Nyt on tosi, nyt on niinku tämä. tämän on kartan kaunein kohta, kyllä ehdottomasti. Tämä on niinku hieno. Auringon nousu, lasku. Tämän tasanko. Sitten on niin meri. Tosi kaunis. Tämä on niin selkeä, että rantaviivat näkyy selkeästi. Se, tosi siistin näköinen. Mutta kun tullaan sitten mikä tämä paikka on, niin täällä on aika paljon kivitaloja. Eli siistiä ja kivitaloja. Ja sitten täällä liikenne selvästi huristelee. äärimpäin minun mielestä. Minusta katsotaan, että niin paljon kivitaloja. Tästä tulee niin meille heti tuo Britannia. On vaan niin tämmöstä tämmöistä vi vihertävää. Se on perin lähellä. Ja kivitalo helmehti tämmöinen. Kyllä. Tämä on hyvä taistella, että, että tämä on tuo Iso-Britannia, sataa varmasti, että joku näistä. Ja merenranta kun menneen, niin mennään vaikka tällä ei mitään hommaa näy, vaikka tuolla voi olla joku, mutta en ihan Lontoon se usko välttämättä. Tämä on tuosta varmasti meri, tämä mikä mikään järvi ole. Tämä nyt it katsotaan, niin se on tänne päin. Mutta kompassi näyttää väärin, niin se voi kusettaa, mutta laitetaan ihan me silti jonnekin. Voi valokka tässä, eihän sitä tiedä, katsotaan. Miksi se olisi tässä mutta ottaa nyt, ei se tuossa välttämättä ole, mutta... Joo, Newcastle, uusi -Linnä. Tuli se nyt kompassi, näytti periaatteessa oikein, kyllä. Tosi kaunis paikka. Tuli se, että tuossa niin joki, meni tuossa, mikä katsottiin sinne. Niin meni tuossa jokin sinne, okei. Kaunis paikka ja... Kahdeksan tonnia. Nyt sitten pikana varmaan rikotaan tuo äsken ja tulos, minä veikkaisin. Nyt on siis ihan niin kuin, tosi pikaa mappi. Tuli mieleen heti Japani, mutta ei ole Japani. Tämä on neuvostoliittotyyppinen tähti, mutta ei ole sekkää. Tämä se ei oo siellä. Korkeita taloja. Somersetti kieli on ihan outo. En tunnista Joo, paha kohta, paha kohta, mitä laadittaa. Voi olla Aasiassakin, en tuo yksi niin sana mitään kerro, että onko tämä Aasia vai ei. Palomuja löytyy, joo. Laitetaan tänne Turkkiin jonnekin tänne, en tiedä miksi. No oltiin sitten kuitenkin Aasian tyyppisessä maassa, Singaporeessa. Joo, eka kohta meni väärin. Nyt saa mennäkin vaan niinku vetään pikaan. No sit tämmönen tosi kuiva, No kuitenkin löytyi lumihuippunen vuori tuolta. Mielenkiintoinen. Täällä on nimittäin ihan väri, on, jos ihan värinä. täällä on kuusi puuta paljon, tosi kuivaa, on aika outo. Nyt mä nyt niin, menen riskille. enpä kyllä No talot näyttää niin tyhmälle, että en mene kyllä Kanadalla. Mä ajattelin että Kanada, mutta ei. Joo, Lumihuippu on missä vaan korkeitaan Tämä on korkeita on Joo, ei. Juu, mitä ihmettä. Bulgaria, okei. Nyt on kaunis lumi mutta ei ole Suomi. Talojen katoista näkee jo heti. Talot näyttää enemmänkin amerikkalaiselle. Onnekin nuo kattotyypit tuossa. No voi olla norjakki. Mä taisin veikkaamaan norjan yäkkiseltä. Täällä on niin paljon tämmöistä sikiin siki kaikki no, on ladettaa. Näkäinen veikkaus. No siellä oltiin saan kilometrin päässä. Perkeni satamakaupungissa joo, sit seuraava. Tuli musta kohta, eikö jatkuu. Tämä on varmaan Australia. Joku kaasuputki menee tuolla. Joo. Laitetaan sinne, mä muuta kakkeksi. Se on, on niinku, Onko tää mitään vihettä mulle on, mistä mä tajuaisin. No, oli se siellä. Kyllä, hyvä. Nyt yksi kohta osuu, niin parannetaan tulosta. Niinku mä arvelin, että parannetaan tulosta sitten. Näyttää Norjalle. Ei näytä Norjalle. Ja näyttää taas. Tämä on. Mä voin olla Kööpenhamina, mutta on selvästi pohjois-eurooppalainen rakennuskulttuuri täällä. ihan kuin suomalainen kirkko, ei se talotkin näyttää joo. Mä nyt se on niin tämä Norja tai Tanska, mutta mä nyt lyön tuonne Odenseen tämän. Ja kyllä, melkein oltiin. Aarhusissa. Mä en että saadaan paremmat pisteet, kun vajetaan tulee nopeasti ja miettimään turhaa. Mutta joo, kiitoksia kaikille. Tämä jakso loppuu. Tähän palautetaan taas ensi kerralla. Se on hei hei.